Kyllähän on nokinen tää pannu. En tiedä. Se ei varmasti millään valolla näy, mutta se en tiedä minkä takia se nokee vaan näin paljon. Sitten se näyttäisi niin kuin siinä olisi jonkunlaista kosteutta aiheuttamassa tätä nokkeutumista, mutta puut on kuivat, että vuotaako tää kattilan paska sitten pikkasen sisuksiinsa. Joskus siinä on semmoista niinku valumaa. Se olisi tuo nokikin vähän valunut. Tää on Arimaxin 3.5. Niinku silleen vellimäisesti tuo noki joskus valunut. Tuolla alareunassa. Ja se ota. No jos jollekin sattuu näkymään, niin silleen vällimäisesti valunut tuolla. Niin. No nyt se sammutuukin valo. Onpas outo, ei pysy tuo valokappaa. No ei vähän minkään, mutta semmonen siinä on tilanne, niin jos jollain on tietoa, niin miten nää ruppee vuotamaan, niin panis kommenttiin.